Onks tää niinku tämmönen poikien kanssa kotiilta? Temppareita. Niin, no sehän voisi just olla jotain semmoista. Meidän managerit tuli viestiä, että nyt kun olette karanteenissa, niin voitte sitten reagoida johonkin niinku videoihin. Sohvaperunat on aika in Ylellä, missä tyypit kattoo TV:stä ohjelmia ja ne vaan chillaa koton. Niin. Tää on nyt vähän niinku sohvaperunat. Poikien kanssa ilta sohvailut. Tosiaan tänään vähän katsellaan tota tempparisarjaa. Juttu on tää, että kun jengi on nyt vaan karanteenissa, niin telkkari ja YouTube-videot ja kaikkien näytteen tuijottelu on niinku isommassa trendissä koko 2020 vuonna. Niin, no mekään ei ole nyt 4 päivää tehty mitään. En oo, siis mä oon pelkästään kattonut ruutua. Jotta tää ihan tylsäks menis, niin juhlan limut. Mä en oo siis ikinä kattonut temppareita, sen takia tää on vähän jännittävää. Ja kun meillä on täällä näitä limusia, niin me ajateltiin ottaa yksi huikka yhtä limusta aina, kun tulee semmonen erittäin niinku kringe ja kiusallinen ja myötähäpeä täyteinen kohta. Kommentoi alas tota noin, niin monen aikaa meet yleensä nukkuu karanteeni aika. Itse heitän tähän 4.30. Mulla on kyllä aika lähellä, mennään aika. Ei kyllä ehkä lähemmäs 5 mennään. F***n dramaattinen alku. Joo. Ai sitä näytä. Oh shit, dramaatiikka. Peille, ja oppis paljon uutta musta. Enpä tiiä. Kyllä mä kokeilen melkein ihan mitä vaan. Oho. Olisi siis vielä sinkkutyttö. Ja niin, mä näen, että tommonen hymypoika alkaa paneskelemaan siellä jotain puumamuja jää taakse. Pinkkeet pitää ehkä pää kylmänä ja koittaa niin ottaa ilon irti ja rentoutuu. Ja kunhan muistaa sen tyttöystävän kuitenkin, ettei unohda. Hyvä muistutus siellä takarivissä. Etkä nauro. Jarkolle se on erityisen noidus. Ei se joku. Mä en koskaan me hipsuttelijat. Tämän kauden sinkkumiehet ja naiset. No nyt tää meni vielä. Mitä? Tää meni oudon. Mitä hittoa? Itse eikä mä nyt nähä niitä ollenkaan. Sinä alkoi sydän silleen nyt. Dramaattinen. Mitä? Ei jumala. Paikkojen alta paljastui yks inkku. Kenen kohdassa tapahtuu? Se on niin. Siellä saattoi olla vähän jotain tuttuakin. Mä huomasin siellä rivistössä sitten Alisan, joka on siis Japen vanha baaripano. Toivottavasti ne on kovia ottaa keittoa. Tästä mä muistin tätäkkiä, tää on hyvä muni. Come on Henry, mä luotan sun tähän. Ja tässä vaiheessa mutsi voi laittaa himassa telkkarin kiinni, koska loput ei oo sen silmille. Mä oon ihan samaa mieltä. Toi on saletti palomies kyllä. Mun nimi on Samuli, mä oon vähän hönö, mulla on punainen tönö, mut se on vaikka söpö. Ei vaan kaikki. Nyt ei saatana mitään. Järkyttävää. Moikka, mä oon Joona, tämmönen 28-vuotias villakoira Helsingistä. Villakoira? Mun edellinen hajosi omistaja katosi. Okay. Muistakaa tytöt, että jos elämänpeli alkaa painaa, niin mä oon aina valmis lainaa omaa. Ja tarjota tytölle sen. Kyllä paistaa aina. Mitä sano? Starttelee on oikein. No siinä ei mennyt kauan kuin eka kaveri altaassa. Kuka on muukaan, tuo sama jäi. Totta kai se on toivottavaa, että jotain tapahtuisi jo ekana iltana. Sä näytät siitä, että sun kanssa varmasti tapahtuu. Mikä päivä tänään on? Tänään on vetäpäivä! No niin! Tää on niinku tämmönen kaksoiselää. Joo. Mikä naurattaa? Mä kyllä muakin vähän naurattaa. Tää on aika hyvä muija. Se oli samankin. Sitkin kiinnostelee, että kyllä huomaan sen hänestä. Ja vähän flirttiin jo heti ensimmäisenä iltana. Siinä ei oo kauan mennyt. Ei, siinä ei oo ihan hirveen kauan mennyt. Voi vittu ihan oikeesti. 4 samassa sängyssä. Se kikkaro päivä. Aivan. Musta onko? Mä luulen, mä vien treffeen. Hei, toi omatun tilanne näytti aika läheiseltä. Mä otan kuikkaa. Ja se on yks kenkaan mä haluan, että
Ei, ei mitään vittua. Emppu, oikein ihana nainen. Tykkäsin kyllä. Herra Jumala, onko sä jätti tosissaan? Mä tiedän, yrittikö ne hänkentä vielä mun sänkyy tai jotain. Siis hei, rauha, ei, kuka sä et vittua tulevat? Oh my god! Oh my god! Wow! My name is Sam and I'm going to do some water exercise for you. Pelkään, että mun video näyttää vähän pahemmalta kuin mitä se nyt todellisuudessa on. Tervetuloa ensimmäistä kertaa iltanuotiolle. Oi oi oi. Tosiaan, jos teitä kiinnostaisi nähdä meiltä vielä näitä sohvaperunaiksi tempparikomboja. Kertokaa ihmeessä, pistäkää kommentteihin. Kertokaa meille oikeesti koosta. Me katsottiin nyt eka jakso, ja tässä on monta jaksoa, niin jos te haluatte siis oikeesti, että yksi meidän video on se, että me katsotaan jakso 2 tätä, niin kertokaa. Me reagoidaan samalla tavalla tänne ja chillataan. Jos kiva tietää. Koska tää oli yllättävän mielenkiintoista. Tää oli tosi mielenkiintoista. Mä en oo ikinä katsonut siis tempparia. Tää on 5. kerta, kun mä sanon tässä video. Mut hei, pistäkää kommentteihin, jos teillä tulee semmonen fiilis, että näitä lisää, niin. Jep. Näyttäkää se meille. Tykkää, tilaa, kommentoi, bitch!